Tehdäänkö me niinku sama miitti-intro sua viime vuonna? Joo. Joo. Mikä se oli viime? En mä tiedä, miten menee. Jotain semmosta. Ok, lähdetäänkö nyt vaan? Joo. Tälleen. Mennään ahistelemaan ihmisiä. Joo. Miten menee? Miten menee? Ihan hyvin. Ahistele ihmisiä! Aha, pois! Kurjaa. No niin, ollaan tässä matkalla Allrightin miittiin tässä mun autolla. Täällä on Joni kuskina. Itsellä on kortti hyllyllä, niin ei pääse. No ei nyt näy, mutta tuo tämmönen vitu Jari sun ilostunut, että saatana pitkään. Tässä kohta kuokki lähestytään Allrightia ja ei tässä mitään. Siirrän dukeen vähän. Tähän näin, tähän näin. Älä mitään turhan rivoa sinne. Ei, turhan rivoa. Älä pila uusia teippejä. Ei oo teippejä, se on spraymaalia. Makset. Oota nyt kun mä mietin, mä inspiroin, mitä mä laittaisin johon. Jotain mikä soveltuu tähän pyörään helvetin. Okei, siinä tapauksessa. Et sä katso. Sä et saa kattoo. Tää oli virhe. Niin olikin. Heitä vielä nimmari siihen, niin sit se on hyvä. Älä katso. Toi meni väärinpäin muuten. Ei oo. Ei menny, se on jäätelötötterö. Niin. Mä rupesin se piirtää ihan. Joo. Kuvaamaan taidon opettaa. Oi. Elää nyt. Mä ajattelin, kun se sopii niin hyvin sinulle. Joo, kiitos. Yeah.
mikä vittu. Vissiin meni ympäri. Katsotaan näkyy. Varoitko sä ajat tänne reunaan? Täällä paljon. Tuleeks nää homot eteen? Yeah.
tää vaan! Sehän on pintaa vaikka muille jakaa.